Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Niin kuin näkyy, niin ollaan taas palattu tänne tuttuun ja turvalliseen studioympäristöön sieltä messukeskuksen lavalta. Eiköhän veet? Tervetuloa taas Tradescopin pariin täällä. Minä ja Jukka taas jälleen kerran studiolla. Keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla ei tullut ihan normaalia TC-jakso ihan siitä syystä, että oltiin sijoittajamessuilla, oltiin lavalla, livenä ja niin kuin kuvasta näkyy, niin siellä on Jukka ja 3 muuta kovaa kisaajaa paikan päällä ja meikän mandoliini tuolla vasemmassa nurkassa kurkkiin jotain. Siellä oli kova show päällä, yleisö oli taas ihan hirveä määrä ainakin alkuun, ja hyviä kyssäreitä saatiin sekä yleisöstä, ja myös sieltä streamin kautta, eli kiitoksia kaikille vaan, jotka olitte paikan päällä, joko sitten digitaalisesti tai ihan oikeasti. Me ollaan nyt näitä sisältöjä tehty tässä jo 4 vuotta suurin piirtein, kun treidaushaasteella aloitettiin silloin joskus back in the days. Näytettiin vähän, että miten treidaaminen käytännössä voisi onnistua. Silloin tehtiin leikkirahalla, mutta nykyään tätä on sitten ihan oikealla rahalla jo tuolla lavallakin veivattu. On ollut hirveän kiva nähdä, että miten tämä treidausyhteisö on kehittynyt tässä muutaman vuoden aikana. Tosiaankin, kuten sanoit, niin 4 vuotta tulee täyteen treidaushaasteesta ja on ollut hienoa huomata, että kuinka se suomalainen treidausyhteisö on kehittynyt tässä viimeisten vuosien aikana. Että huikea, että yhä useampi uskaltaa keskustella aiheesta, toisin kuin ehkä aikaisemmin se oli vähän semmoista, että tehtiin kotona 4 seinän sisällä eikä hirveästi rupateltu muille siitä, mutta nyt on niin kuin mielenkiintoista nähdä ja hyvä nähdä, että ihmiset on alkanut enemmän niin kuin jakamaan sitä omaa tekemistä myös sitä kautta, että opettaa muita siinä samalla siinä omassa tekemisessä. Ja tässä yhteydessä oikeastaan niin kuin hyvä nostaa muutamia YouTube-kanavia, mitkä ei ehkä ole kaikkien tietoudessa vielä, että näille kanaville sois enemmän katselukertoja. Eli ensimmäinen tässä on Tontsan treidinurkka. Sieltä löytyy kymmenittäin jo hyviä videoita treidaukseen liittyen. Eli ihan yksinkertaisia opetusvideoita, käydään erilaisia teknisen analyysin perusteita läpi siellä. Ja sitten löytyy kanssa Tontsan omaa treidausta. Eli tuossa on esimerkkinä vaikka Teslan skalppausta, nopeita liikkeitä Teslan osakkeilla, mitä treidataan. Ja viimeisin video, minkä katsoin itsekin justiinsa eilen, oli taas treidauksen psykologiasta. Miksi treidaus on niin vaikeaa. Eli tosi hyvää sisältöä, kannattaa mennä tilaamaan kanava, jos ei sitä vielä tilaa. Et ihan ilmainen mainos tässä Tontsalle ja myös tälle seuraavalle kanavalle, että niin hyvää sisältöä suomen kielellä, mitä aikaisemmin koskaan treidauksella on ollut, että ehdottomasti jaetaan tätä ilosanomaa tässä ja yritetään saamaan näille muillekin tämmöistä sisältöä tekeville lisää seuraajia. Ja toinen on tosiaankin taas Mystic Trader, joka ehkä enemmän tälle niin päiväkirjatyyppisesti tekee vähän niin kuin muistiinpanoja ja käy omia tradeja läpi sekä omaa sen hetkistä watchlistia siitä, että mistä ne seuraavat tradeit saattaisi löytyä. Samalla käy läpi myös pikkasen sitä omaa tekemistä ja ehkä niin kuin käy niitä kuvioita läpi, mitä itse hakee tuolla markkinoilla ja siten myös ikään kuin tämmöistä hieman oppimateriaalityyppistä kamaa siellä niin kuin muille treidaajille. Eli pari hyvää kanavaa ja jos jollain on jotain muita sisältölähteitä mielessä suomen kielellä, niin voi laittaa tuohon videon alle kommenttia kanssa, että jos se ei vaikka mullekaan tullut vielä vastaan. Mutta ainakin nämä on niin kuin mun mielestä ollut ihan laadukkaita sisältöjä, mitä kannattaa laittaa seurantaan. Ja jos joku nyt miettii, että olisi kiva saada näitäkin kavereita mukaan tänne studiolle juttelemaan näistä asioista, niin molemmat tekee vähän niin kuin nimimerkin takaa näitä, ei tee omilla kasvoillaan. Ja on kyllä kysytty, mutta vielä on pikkasen haasteita saada ihmisiä niin kuin omilla kasvoilla esiintymään tähän asiaan liittyen, että ennemmin tehdään pikkasen ruudun takaa hommia, mutta niin hyvää sisältöä, että ei siihen kasvoja tarvitsekaan, että menkää katsomaan kanavilta, jos näiden kavereiden ajatukset kiinnostaa. Voihan se olla, että seuraavan 4 vuoden päästä sitten maistuu näillekin sälleille, että tulisi tänne jo vaikka TC-puolelle käymään. SP500 päivägraafit tuttuun tapaan. Ja tässä nyt oikeastaan tämä niinku viimeinen viikko on kehkeytynyt tähän graafille tämmöinen bull flag-kuvio, mitä katsottiin silloin joku muutama jakso takaperin näitä erilaisia flagikuvioita. Ja tämä bull flag-kuvio ylipäätään, niin sehän on semmoinen aika härkämäinen muodostelma markkinoilla, eli kun on tullut tuonne jyrkkä nousu ylöspäin, hirveän kovaa nousua ollut markkinoilla, sen jälkeen tulee tämä tämmöinen pieni konsolidaatiohetki, eli hinta vähän hakee semmoista
pientä niin kuin suuntaa ja rauhoittuu siinä hetken ennen kuin ottaa sitten seuraavaa suurta liikettä johonkin suuntaan. Voisiko se olla tuo 20 liukuva, että kun se kun ottaa kiinni tuohon hintaan, niin se sitten taas ponnauttaisi hintaa vähän niin kuin seuraavasti ylöspäin? Joo, tosiaankin niin kauan kun pysytään tuon 20 liukuvan yläpuolella, eli tuon keltaisen linjan tuossa, niin näkisin ennemminkin todennäköisyyden sille, että jatketaan enemmän ylöspäin. Et hyvin spotattu tosiaankin toi Bull Flag-kuvio, eli tosiaankin vahva liike ollaan nähty tässä. Sen jälkeen ollaan menty oikeastaan tässä jo yli viikko hyvinkin rauhallisesti enemmänkin niin kuin sivuttaen pienessä kulmassa alaspäin, mikä on periaatteessa se oikeastaan niin kuin oppikirjamainen Bull Flagin kuvio, että mennään pikkasen pienessä kulmassa alaspäin, mutta kuitenkaan ei niin kuin tunnu löytyvän selkeitä myyntipainetta tuolta markkinoilta tällä hetkellä, että SP näyttää ihan niin kuin positiiviselta. Et seuraava tiukka vastustaso on tietysti tuo 200 liukuva keskiarvo, mistä viimeksi käännyttiin sitten selkeäseen laskutrendiin. Ja enemmänkin odottaisin tässä, kun tällä viikolla vietetään Jenkeissä kiitospäivää, eli torstaina ei treidata ollenkaan. Perjantaina on Black Friday ja se on myös puolikas pörssipäivä Jenkeissä, eli yleensä tosi hiljainen. Yleensä tämmöiset pidemmät pyhät ja niitä edeltävät päivät ja niiden jälkeiset päivät on ennemminkin pikkasen niin kuin positiivisempia tuolla osakemarkkinoilla, eli useimmin nähdään nousua, silloin yleensä aika matala volyymi, eli ne harvoin on niitä kaikista suurimpia laskupäiviä markkinoilla. Eli myös vähän niin kuin tähän kausivaihteluun sitä kautta viitaten, niin voisi odottaa, että ennemminkin tämä Bull Flag-kuvio toteutuisi tästä ylöspäin sitten, eli noustaan tuonne 4 tonnin päälle ja katsotaan, että mennäänkö koskettamaan tuo 200 liukuvaa keskiarvoa ja mitä sen jälkeen tapahtuu. Mutta niin kuin mielenkiintoista, että vaikka taloudesta ollaan taas saatu ehkä vähän niin kuin huonojakin uutisia tässä välillä ja tuntuu siltä, että ollaan menossa kohti taantumaa, niin viimeisen viikon aikana kurssi taas ei ole niin kuin oikeastaan taipunut lainkaan tämän vahvan nousuliikkeen jälkeen kovinkaan paljon alaspäin. Ja indeksissä edelleenkin nämä erot on tosi isoja, eli SP näyttää niin kuin suhteellisen vahvalta. Se kaikista vahvin on edelleen se Dow Jones, mistä ollaan puhuttu. Eli täällä päästiin selkeästi tuon 200 liukuvan keskiarvon päälle jo, ja nyt tehdään taas tämmöistä nättiä Bull Flag-kuvioa täälläkin, ja täällä on niin kuin mahdollista jo mennä näiden elokuun huippujenkin päälle, jos tämä Bull Flag-kuvio toteutuu ja liike jatkuu ylöspäin. Ja silloin tämä taas alkaa niin kuin jo enemmän lähestymään näitä huippuja, kun että oltaisiin lähempänä näitä pohjia. Eli tämä Dow Jones näyttää tosi vahvalta. Itse asiassa myös tuo Russell-indeksi, missä on näitä pienempiä yhtiöitä, niin tämäkin on suhteellisen vahvan näköinen, eli tämäkin kävi jo tuossa 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, on nyt valunut pikkasen alle, mutta selkeästi niin kuin ainakin viimeisinä päivinä löytänyt jonkunlaista tukea täältä 20 liukuvasta. Sitten se kaikista heikoin on ollut Nasdaq, eli noi oikeastaan isot teknologiafirmat ja myös pienemmätkin, niin on viimeisen viikon aikana ottanut selkeästi isompaa pullbackia kuin mitä noin muut firmat on tehnyt. Että tässä selkeästi näkee tämän eron, että pikkasen isompia punaisia päiviä tullut Nasdaqiin ja samaan aikaan myös niin kuin selkeästi kauimpana tuosta 200 liukuvasta keskiarvosta ja selkeästi lähempänä myös sitten näitä niin kuin pohjia, mitä tehtiin tuossa lokakuussa. Eli tämä on niin kuin se, joka toistaiseksi estää noita muitakin indeksejä nousemasta korkeammalle, että monet noista niin kuin megacap-teknoista on ollut aika heikkoa, Tesla on ollut heikko, Amazon on ollut heikko, ne muutkaan ei ole mitenkään niin kuin supervahvoja ja siten niin kuin pikkasen niin kuin aiheuttaa painetta täällä isompien indeksien puolella. Kryptomaailmassa sattuu ja tapahtuu. Siellä on Bitcoin ottanut nyt sitten vähän hittiä. Tuossahan me pitkään katsottiin tätä pinkkiä tai liilaa viivaa, mikä oli selkeä tuommoinen tukitaso tuossa noin 18 tonnin päällä. Ja sitten se siitä, kun valahti siitä läpi, niin kuin teknisen analyysin mukaan, niin yleensä ne on sitten aina vähän rajumpia ne liikkeet, kun mennään tuesta tai vastuksesta läpi. Ja nyt se on sitten valahtanut tonne alle 16 tonniin tällä hetkellä. Että se on aikamoista laskettelua ollut tuolta huipuista, mikä tuossa noin vuosi sitten nähtiin. Joo, tosiaankin ollaan alle 16 tonnissa tällä hetkellä. Tuossa hyvin näkee tosiaankin, kun toi kuukausia kestänyt tuki pettää, niin saadaan nopea liike alaspäin ja sen jälkeen oikeastaan myös nopea korjausliike takaisin sille tasolle, joka tässä kohtaa toimii vastustasona ja hinta on jatkanut valumistaan ja eilen tehnyt taas uuden pohjan tälle vuodelle. Ja kuten sanoit, niin vuosi sitten marraskuun 10. päivä
tehtiin huiput tuolla 69 000 dollarin tasoilla suurin piirtein, eli sieltä ollaan tultu semmoinen 77% alaspäin. Eli hurjaa on ollut toi tasokorjaus tässä Bitcoinissa ja puhutaan kohta pikkasen lisää siitä, että mikä tässä on viimeaikaisten liikkeiden taustalla ollut. No mitä siellä kryptomaailmassa nyt sitten oikeastaan tapahtuu? Niin tässä on tämä vasemmassa yläkulmassa Sam Bankman-Fried, joka perusti tämmöisen FTX-kryptovälitysfirman, ja siellä nyt sitten oli tämmöisen oman jonkun altcoinin tehnyt ja käyttäneet sitä sitten vakuutena, kun olivat pistäneet sitten tavallaan lisää rahaa peliin koko ajan, ja tämä oli hirveän iso lumipallo, joka lähti sitten oikeastaan oikein jyrkänteeltä alas sitten niin kuin pyörimään, ja siinä sitten loppujen lopuksi niin tuli vähän joukkopakoakin sieltä välittäjältä, ja rahat loppui, ja nyt sitten koko homma on sitten vähän niin kuin taputeltu, eli siinä kaveri, olikohan sillä niin kuin miljardien omaisuus, ja se oli sitten yhdessä päivässä, niin se taisi tipahtaa tuonne nollan paikkeelle. Et Heikki Keskivälihän teki tästä aika hyvän ketjun, kannattaa se lukasta läpi, jos kiinnostaa vielä tarkemmin lukea, että mitä tässä oikein kävi. Joo, tosiaankin kaverin omaisuus taisi olla jotain 15 miljardia tai vastaavaa, ja aika nopeasti päästiin sitä itse miinuksen puolelle. Eli taisi jäädä velan puolelle kaveri, eli siinä oli paljon oikeastaan niin kuin petosluontoisia asioita, ja sinällänsä toi on vähän ikävää julkisuutta koko kryptomaailmalle, kun se on tuommoinen villi länsi, jossa tapahtuu asioita, jotka niin kuin nyt on noussut tapetille tässä niin kuin viimeisen vuoden aikana, kun kurssit on laskenut paljon, alkaa paljastumaan sieltä niin kuin veden pinnan alta, että mitä siellä on oikeasti tapahtunut, ja niin kuin huonoa mainosta koko kryptomaailmalla, että löytyy tämmöisiä petostyyppisiä ratkaisuja, ja kaikista yllättävintä taitaa olla se, että tämä FTX, joka oli yksi näistä isoimmista kryptopörsseistä, sen piti olla nimenomaan niin kuin yksi näistä luotettavimmista ja yksi turvallisimmista. Ja sen lisäksi tosiaan tämä SBF, eli Sam Bankman-Fried, oli yksi suurimmista republikaanipuolueen, tai toiseksi suurin republikaanipuolueen vaalilahjoittajista muun muassa nyt välivaaleissa. Eli semmoinen kaveri, jolla oli niin kuin hyvin tiiviit suhteet myös tonne jenkkien politiikkaan, ja loppasi siellä vahvasti kanssa sitten niin kuin potentiaalista tulevaa lainsäädäntöä tähän liittyen, ja muutenkin niin kuin pidettiin yhtenä kaikista niin kuin lupaavimmista yksityishenkilöistä, jotka tähän kryptoskeneen liittyy, ja muun muassa niin kuin tässä on tuossa Fortune-lehdessä niin kysymys, että onko tässä seuraava Warren Buffett, ja kuten nyt näkyy, tai ollaan nähty viime viikkojen aikana, niin ei tosiaan, eli olikin tämmöinen niin kuin enemmän petokseen syyllistynyt kaveri, ja tässä on muitakin esimerkkejä siitä, että moni hyvin tämmöinen niin kuin lupaava yrittäjä on loppupeleissä paljastunutkin aikamoiseksi katastrofiksi, eli tässä SBF verrataan tuohon Elizabeth Holmesiin muun muassa, ja toinen vertaus on myös tähän SPAC-kuninkaaseen, eli tuohon Shamatiin, ja tiedetään, mitä noille SPAC-yhtiöille on tapahtunut tässä sitten sen boomin jälkeen, että noin Shamatin SPACitkin on tainnut semmoinen 70-80-90% romahtaa sitten sieltä huipulta, ja samaa kysyttiin silloin, kun SPAC-huuma kävi kuumimmillaan, eli onko tässä seuraava Warren Buffett? No, eipä ollut. Eli monella mittarilla voi hyvin sanoa tässä vaiheessa, että tämä kryptokupla on jossain määrin puhjennut. Ja tässä oli mun mielestä Bank of Americalta ihan hyvä tämmöinen havainnollistava graafi kanssa siitä arvonkehityksestä, mitä näissä erilaisissa hintakuplissa ollaan nähty tässä vuosikymmenten varrella, ja kuinka niin kuin raju toi Bitcoin-kupla tuossa oli. Ja samaan aikaan tosiaankin oli ehkä kuplaa vähän erinäköisissäkin omaisuusluokissa ja sijoituskohteissa. Eli tuossa samaan aikaan mainitaan toi ARK Innovation ja ne ARKin ETF:t sekä sitten itse asiassa FANG-yhtiöt ja vähän laajempi FANG Plus siinä samaan aikaan. Eli jonkunlainen hintakupla varmasti tuossa viime vuosina nähtiin, ja vaikka puhutaankin nyt kuplasta, niin kuin tässäkin tapauksessa, kuten nämä aikaisemmatkin kuplat, mitä tässä mainitaan, puhutaan kultakuplasta tuolla 70-luvulla, sitten Japanissa nähtiin Nikkeissä raju nousu silloin 80-90-luvulla, Taimaassa 90-luvulla, sitten nähtiin toi tekkihuuma 90-luvun loppupuolella ja näin edespäin. Eli periaatteessa tässä ei niin kuin verrata tai tarkoita sitä, että nämä olisi niin kuin arvottomia, vaan että niihin on syntynyt hetkellinen hintakupla, jonka puhkeamisen jälkeen
yleensä mennään pidemmän aikaa alaspäin, sen jälkeen ehkä pikkasen sivuliittoa. Jossain vaiheessa toki näillä voi olla jotain arvoa taas jälleen ja arvo nousta rajustikin taas sieltä pohjilta, kun ne pohjat joskus löydetään. Eli niin kuin oma näkemys kanssa Bitcoinin suhteen on vielä edelleenkin yhtä iso kysymysmerkki kuin ehkä niin kuin aikaisemminkin, eli käytännössä semmoinen omaisuusluokka, jota niin kuin hyvin voi treidata, jonka arvo liikkuu rajusti, mutta se pitkän aikavälin arvotus on edelleenkin niin kuin kysymysmerkki, mutta loppupeleissä, kun eletään tässä ehkä jonkunlaista tämmöistä kryptovaluuttojen talvea, kun arvot on laskenut todella rajusti ja ehkä vielä jatkaa laskuaan, niin jossain vaiheessa voi kuitenkin löytyy ehkä semmoinen kohta, kun se riskituottosuhde on siinä mielessä edullinen, että jos ne koskaan tulee nousemaan, niin ne arvonnousut voi kuitenkin olla vielä niin rajuja, että se riski siitä arvon laskun jatkumista kannattaa ottaa kuitenkin. Mutta ehkä ylipäätänsä tässä niin kuin viime aikojen tapahtumien ja muutenkin tämän viimeisen vuoden aikana, kun ollaan nähty, miten rajusti nuo kryptot on laskenut, ja kuinka rajua se meininki tuolla kryptomaailmassa on ollut, ja niin kuin tämmöiset niin kuin katastrofit, kuten tämä FTX-pörssin kaatuminen ja muut, ei voi olla vaikuttamatta myös siihen Bitcoinin arvoon, vaikka se ei sinällänsä suoranaisesti siihen Bitcoiniin liity, vaan ennemmin siihen, että minkälainen huijaus se FTX-pörssi itsessään on ollut, ja kuinka arvottomia nämä omien pörssien tai kenen vaan julkaisemat tokenit sitten itse asiassa onkaan siellä kryptomaailmassa. Mutta selkeästi nähdään, että kun näillä toimijoilla sitten on yleensä jonkun verran siellä omassa taseessaan erilaisia arvopapereita, tai tässä tapauksessa ehkä enemmänkin niitä kryptovaluutoita, jos siellä on bitcoinia ja nämä menee nurin, niin joudutaan sitten vähän niin kuin pakkorealisoimaan niitä hintaa mihin hyvänsä siinä hetkessä, jolla on sitten taas suora vaikutus siihen bitcoinin sen hetkiseen arvoon. Eli nämä niin kuin säteilee niin kuin, toisiinsa, vaikka niillä ei toistensa kanssa ole tekemistä, ja sitten niin kuin tämmöiset tapahtumat selkeästi niin kuin vaikuttaa myös siihen niin kuin bitcoiniin. Et ehkä niin kuin osalla näistä kryptovaluutoista, tai sanotaan, että hyvin harvalla niistä voi olla jonkunlainen tulevaisuus, mutta että tämä nykyinen tilanne ehkä vaatii purkautuakseen vielä jonkun aikaa, kunnes sitten tämä kryptotalvi loppuu ja sieltä löytyy mitään järkevää sijoitettavaa. Eli toistaiseksi niin kuin oma näkemys on se, että odotellaan rauhassa, mutta tällä hetkellä en itse missään tapauksessa oikeastaan niin kuin hyvin lyhyellä aikavälillä ole kiinnostunut minkään kryptovaluuttojen ostamisesta. Tämä koko FTX-kikka on taas aika hyvä muistutus siitä, että kuinka se semmoinen keskushallinnoitu krypto ja se, että jos sinne tulee kolmas osapuoli vähän niin kuin huseeraa siihen näiden käyttäjien väliin, niin siinä tulee sitten enemmän riskiä. Bitcoinin ideahan ylipäätään on se, että se on hajautettu verkko, joka on kaikkien hallinnoima ja yhdessä tehdään päätöksiä, eikä niinkään, että siellä olisi joku tämmöinen yksittäinen kolmas osapuoli, joka sitten hoitaisi koko hommaa. Että siinä käy sitten, tai no voi käydä, eihän kaikissa ole käynyt, mutta voi käydä näin. Ja nyt vielä kun ei ole semmoista kunnon regulaatiota, sääntelyä ja muuta, niin sitten saattaa just käydä näin. Mutta ehkä nyt kun ajassa mennään eteenpäin, niin sieltä saadaan jotkut selkeät pelisäännöt joltain toimijalta ja virkavallalta, että miten tätä pitäisi niin kuin ylipäätään näitä tämmöisiä pörssejä syynätä, niin ehkä sitten saadaan vähän turvallisemmat tavallaan pelikentät sitten, niin kuin missä näillä voi veivailla. Mutta mites ihan normaalissa pörssiosakemaailmassa, niin mitäs siellä tapahtuu tällä hetkellä? No tosiaankin, jos puhutaan vielä tuosta pari viikkoa sitten tapahtuneesta rajusta nousupäivästä, eli sen jälkeen kun saatiin nuo inflaatioluvut Jenkeissä, tällä kertaa kun ne oli tosiaan odotuksia hieman paremmat, SP:ssä noustiin yli 5% päivässä, Nasdaqissa yli 7% sinä päivänä, silloin torstaina 2 viikkoa sitten, ja nämä on niin kuin tosi poikkeuksellisia tämmöiset isot nousupäivät. Näitä nähdään tosi harvoin. Jos katsotaan vaikka SP:n statistiikkaa, niin se oli 15 suurin nousupäivä 1950-luvulta lähtien, siis 15 suurin nousupäivä, siis todella harvinainen nousupäivä, ja silloin tämän päivän jälkeen näki semmoisia statistiikkoja, että nämä oikeastaan niin kuin tapahtuu usein karhumarkkinassa nämä nousut, eli ei mitään niin kuin, sen kummosempaa, että nämä on vaan karhumarkkinaralleja ja ei näihin kannata luottaa. Mutta tosiaan jos katsotaan tilastoja vähän pidemmälle eteenpäin siitä, eli katsotaan vaikka 6 kuukautta, tai 12 kuukautta eteenpäin, niin itse asiassa, vaikka yleensä silloin, kun näitä isoja nousuja nähdään, niin ollaan karhumarkkinassa, niin loppupeleissä ne osuu usein
aika lähelle niitä karhumarkkinapohjia kuitenkin, nämä suurimmat nousupäivät. Eli tuotot on historiallisesti ollut tosi hyviä, kun katsotaan eteenpäin, ja kun mennään tuonne 12 kuukauden sarakkeeseen, niin nähdään, että kaikista näistä 25 suurimmasta nousupäivästä oikeastaan 2 ainoastaan on niin kuin tuottanut tappio, jos sinä päivänä on sijoittanut ja katsotaan 12 kuukautta eteenpäin. Eli jälleen taas aika hurja tilasto sen puolesta, että 12 kuukauden päästä voidaan hyvinkin olla korkeammalla kuin missä nyt tällä hetkellä ollaan. Jos laitetaan vielä tähän ihan graafille, että missä kohden näitä rajumpia nousupäiviä on tapahtunut, niin tässä nyt hyvin näkee sen, että saatetaan sen jälkeen jonkun verran vielä laskeekin. Usein ollaan oltu aika pohjilla, että suurin osa noista isoista nousupäivistä osuu tuonne finanssikriisiin itse asiassa, että näkyy noita vihreitä täppiä on kaikista eniten siellä, eli silloin nähtiin niin rajua heiluntaa niin ylöspäin kuin alaspäin finanssikriisissä, että silloin osuu monta noista päivistä, mutta suhteellisen hyvin kuitenkin niin kuin tuottoja ollaan saatu sen jälkeen. Et siinä mielessä taas yksi tämmöinen, niin kuin, jos tilastojen mukaisesti sijoitetaan, niin yksi syy olla pikkasen optimistinen sen suhteen, että mitä seuraavan vuoden aikana tulee tapahtua. Jos katsotaan Jenkkien makrolukuja, niin sieltä tulee vähän ristiriitaista dataa. Eli siellä on nyt 7 kuukautta putkeen kuluttajaluottamusindeksissä oltu jo alle ton 60, joka on ollut viimeksi vuonna 80, niin on saatu 4 kuukautta putkeen tänne ajanjakso, kun ollaan mörnitty tuolla 60 alapuolella. Ja kummiskin, vaikka me ollaan hirveän synkkiä Jenkkien puolella, niin sitten toisaalta vähittäismyynti on kumminkin kaikkien aikojen huipussa. Eli jengi kumminkin kuluttaa ja on tavallaan, ei ole ehkä varautunut samalla tapaa siihen taantumaan tai huonoihin aikoihin, jos se voisi ajatella niin, että nyt ruvetaan kerää vähän sotakassaa, että nyt poteroidutaan omaa himaa ja venataan siellä, kunnes se paha aika tulee. Mutta kumminkin jengi kuluttaa niin kuin ei olisi huomista ollenkaan. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoista, että saadaan noin negatiivista dataa sen kuluttajaluottamuksen suhteen, että harvoin kuluttajaluottamus, kuten tuossa nähtiin, niin on ollut noin alamaissa näin pitkään kuin se on nyt ollut. Et ennemmin mä kysyisin sitä, että kääntyykö se kuluttajaluottamus itse asiassa pikkuhiljaa parempaan suuntaan tuosta. Eli nyt kun nähdään, että inflaatioluvut lähtee laskemaan ja muutenkin kuluttajat alkaa tottumaan siihen vähän korkeampaan ehkä hintainflaatioon, jolloin se ei tunnu myöskään niin pahalta. Eli varmaan se inflaatio on ollut se suurin tekijä, joka sitä kuluttajaluottamusta on laskenut. Ja nyt jos se kuluttajaluottamus lähtee paranemaan tuolta, niin yleensähän sillä on jonkunlainen korrelaatio myös sitten tuon talouskehityksen kanssa. Kuluttajat niin kuin kokee oman taloutensa parempana, kuluttaa pikkasen niin kuin enemmän, ei niin kuin ala pihistelemään siinä vaiheessa, että ennemminkin tästä, jos lähdetään parempaan suuntaan, niin miten se sitten vaikuttaa koko tuohon talouskehitykseen. Tiedetään, että tuolla on paljon niin kuin tummia pilviä horisontissa, mutta jos pikkuhiljaa alkaa myös niin kuin nämä niin kuin hyvin alhaalla olleet niin kuin kuluttajaluottamukset paranemaan, niin voiko se olla taas yksi tekijä, joka taas on niin kuin positiivinen asia kuitenkin tuonne ensi vuodelle? Että jos niin kuin jonkunlaista hidastumista nähdään, ehkä jopa negatiivisia lukuja, niin ne luvut ei kuitenkaan sitten ehkä niin negatiivisia kuin ne voisi olla muussa tapauksessa, kun jos tämä kuluttajaluottamus niin kuin enemmänkin olisi nyt niin kuin lähdössä laskuun ja lähdössä sinne pohjille, kun nyt ollaan ehkä ennemminkin siellä pohjilla, jossain vaiheessa nousemassa pohjalta taas niin kuin parempaan suuntaan. Tosi mielenkiintoista nähdä, että edelleenkin nämä talousluvut, mitä tällä hetkellä saadaan, niin pääosin on edelleenkin tosi positiivisia ja vähittäismyynti kasvaa, talous kasvaa Jenkeissä, että esimerkiksi niin kuin neloskvartaalin odotettu talouskasvu Jenkeissä on itse aika hurjakin tässä vaiheessa, mitä noi tämmöiset ennusteluvut tällä hetkellä povaa, eli ei olla lähelläkään taantumaa ainakaan neloskvartaalissa, että se on ainakin niin kuin ensi vuoden asia, jos niin kuin semmoista on tulossakaan tai jos tulee, niin että kuinka syvä sitten on. Että tällä hetkelläkin, jos miettii sitä, että mitä tällä hetkellä ihmiset odottaa, että ollaanko siellä taantumassa, niin tämä alkaa niin kuin vaikuttaa käytännössä varmalta kyselyiden perusteella, että oltaisiin menossa taantumaan. Mutta sitten jos taas katsotaan historiaa, että missä vaiheessa näiden kyselyiden mukaan odotetaan sitä taantumaa, niin viimeisimmät havainnot on huhtikuusta 2000 sekä maaliskuusta 2009. Ja mitä silloin on tapahtunut oikeastaan? Silloin ollaan enemmänkin ponnistamassa pois sieltä taantumasta. Silloin kun kaikista tuntuu, että
että se tulevaisuus näyttää kaikista mustimmalta ja osakkeet on itse asiassa juuri noina kuukausina siellä pohjilla, niin silloin on niin kuin mustimmat fiilikset ihmisillä ja sen jälkeen oikeastaan niin kuin mennäänkin kohti paranevia aikoja. Ja tämä on niin kuin sama oikeastaan, jos puhutaan kuluttajaluottamuksesta, niin ollaan puhuttu pitkään jo siitä, että myös osakesijoittajat on ollut tosi pessimistisiä. Oikeastaan ainut asia, missä sitä pessimismiä ei ole niin näkynyt, on se, että mikä se on ollut se osake- ja käteisallokaatio. Mutta jos sitäkin katsotaan nyt, niin sekin on muuttunut tässä viime kuukausina siihen suuntaan, että käteisallokaatio on yhtä korkealla oikeastaan kuin tuossa koronakuopassa ja sitten tuossa 2018-2019 vaihteessa, mistä tuo edellinen vahva dippi nähtiin. Eli tämänkin suhteen ollaan niin kuin käytännössä siellä niin kuin hyvin tummissa vesissä nyt, että ollaan vaihdettu osakkeesta käteiseksi sitä osakkeiden määrää. Ja usein tämäkin on toiminut siis ennemminkin sitten kontraindikaattorina. Tämä on nyt jotenkin vähän erikoinen tilanne, kun tuolta Jenkeistä tulee niin paljon ristiriitaista dataa, että ei oikein saa koppia siitä, että onko toi kaikki, mitä nyt ylipäätään puidaan taloudessa ja talousviisastelijoiden kesken, niin onko se kaikki osunut vielä kunnolla sinne talouden rattaisiin, koska tällä hetkellä tuntuu, että se ei ole. Me nähtiin just, että kulutusjuhla on edelleen päällä Jenkeissä, vaikka samaan aikaan sitten toisaalta jengi vähän masentelee ja ei oikein niin kuin viittis kuluttaa, mutta silti tavallaan se heidän niin kuin tekemisensä ei ole se, mitä he sanoo. Että se on vähän jotenkin niin kuin vaikea saada koppia siitä, että mikä tässä on nyt niin kuin se, millä pitäisi olla se suurin painoarvo, kun me katsotaan näitä makrolukuja. Joo, toi on tosi totta, että on tosi haastava tilanne ja on haastavaa tehdä pidemmän aikavälin ennusteet tässä vaiheessa. Viime viikollakin tuolla messukeskuksessa sanoin, että jos nyt pitäisi piirtää se seuraavan 6 kuukauden tai 12 kuukauden mahdollinen kurssikehitys, se on huomattavasti haastavampaa kuin mikä se oli silloin 6 kuukautta sitten, kun me viimeksi sitä piirreltiin täällä. Eli tosiaan hirveän haastava tilanne siinä mielessä, että kuten sanoin, niin voi olla, että tässä ikään kuin vielä toinen aalto huonoja uutisia osuu sinne tuulettimeen, joka painaa sen talouden pidempiaikaiseen niin kuin laskusuhdanteeseen, jolla sitten on isoja merkityksiä, mutta ihan tälleen niin kuin puhtaan datan näkökulmasta, jos katsotaan vaikka tätä edellistä slaidia, niin justiinsa silloin, kun kaikista meistä tuntuu siltä, että ollaan menossa kohti niitä ankeampia aikoja, niin usein silloin kuitenkin ollaan lähellä niitä pörssin pohjia ja loppupeleissä kuitenkin niin kuin noustaan sieltä niin kuin taloudenkin puolella ylöspäin. Et historiallisesti ja datan perusteella on helppo argumentoida, että ennemminkin tästä suuntaisi ylöspäin, mutta voi olla, että tällä kertaa, kun meillä on tämmöinen niin kuin outo talousympäristö, missä viimeiset pari vuotta ollaan tämmöistä isoa vuoristorataa eletty, niin tämä onkin semmoinen vuoristorata, joka niin kuin hetken näyttää siltä, että tämä niin kuin tämän tiputuksen jälkeen lähteekin ylöspäin, mutta sieltä löytyykin vielä se yksi isompi lasku sen jälkeen, että nähdään tämmöinen vähän niin kuin double dip-tyyppinen talouden hidastuminen tässä. Et kaikki kortit on auki ja pelataan sen mukaan, mutta ihan puhtaasti datan perusteella kannattaa kuitenkin varautua siihen omassa sijoitussuunnitelmassaan, että se ensi vuosi voikin olla pikkasen parempi kuin miltä tällä hetkellä tuntuu, että se tulisi olemaan. Aikaisemmissa teknisen analyysiosiossa ollaan katsottu enemmän graafeilla, että miten luetaan kynttilöitä, miten luetaan graafeja, miten luetaan erilaisia kuvioita siellä graafeilla. Niin tänään katsotaan, että miten löydetään niitä potentiaalisia treidikohteita. Eli sulla on tämmöinen FinWiz-sivusto, mistä sä ilmeisesti ainakin itse katsot, että mitäs tänään voisi lähteä treidaamaan. Joo, eli tosiaankin nyt kun pikkasen osataan noita kuvioita ja tunnistetaan niitä, niin jotta ei tarvitse itse käydä läpi satoja tai tuhansia graafeja, niin meillä on myös erilaisia sivustoja, jotka auttaa käytännössä skannaamaan niitä potentiaalisia teknisen analyysin kuvioita tai etsimään erilaisiin kriteerein niitä osakkeita, joko niin kuin hinnan ja muiden perusteella. Mutta katsotaan vaikka tästä muutama esimerkki. Eli meitä löytyy listauksena täältä erilaisia teknisen analyysin kuvioita, joita voidaan lähteä etsimään. Eli jos vaikka me halutaan etsiä jotain osakkeita, missä on selkeitä tämmöisiä horisontaalisia tuki- ja vastustasoja, niin meitä löytyy listaus täältä suoraan sen tyyppisiä osakkeita, tai sitten voidaan etsiä vaikka semmoisia, jotka on nousevassa kanavassa, niin löydetään automaattisesti sen tyyppisiä osakkeita, tai se, miten mä itse yleensä käytän tätä FinWiz-sivustoa, on, että mä etin käytännössä nousutrendissä olevia
osakkeita sillä hetkellä. Eli kun tälläkin hetkellä noi teknologiaosakkeet, jotka on ehkä niin kuin se lempiosakekategoria, on selkeässä laskutrendissä, niin aina löytyy osakemarkkinoilta jostain se nousutrendi. Se on joku sektori tai jotkut yksittäiset osakkeet, jotka sen markkinan suunnasta huolimatta jaksaa painaa ylöspäin ja tehdä oikeastaan niin kuin uusia kaikkien aikojen huippuja. Usein kannattaa keskittyä siinä omassa treidaamisessa, swing-treidaamisessa sen tyyppisiin osakkeisiin, etenkin jos on siellä long-puolella, että etsii niitä kaikista vahvimpia osakkeita sieltä markkinalta. Ja siihen me voidaan käyttää tätä screeneriä, joka löytyy täältä Finvisistä. Ja täällä screenerin puolella mä filtteröin ne haluamat osakkeet täältä, eli yleensä valitsen yli $10 osakkeet. Ne on yleensä semmoisia vähän isompia firmoja, jotka on hyviä kasvufirmoja, jotka tekee hyvää tulosta. Ja siten on potentiaalisempia niihin nousutrendeihin. Haluan, että keskimääräisesti niillä tehdään kauppaa yli 1 miljoona päivässä, sekä sitten filtteröidään vielä noin vähän isommat yhtiöt, eli pelkästään ne, joiden markkina-arvo on yli 2 miljardia. Ja vielä täältä teknisen analyysin puolelta valitaan ne, joiden hinta on 0-3% sieltä 52 viikon huipuista, niin nähdään ne, jotka on vahvimmassa nousutrendissä ja hyvinkin lähellä niitä viimeisiä huippujaan. Ja sen jälkeen saadaan listaus osakkeista, jotka olisi potentiaalisia tämmöisiä longitreidejä, ja voidaan tarkastella lähemmin sitten sitä niiden teknisen analyysin näkökulmasta sitä kurssigraafia, eli nähdään yleensä nämä pienemmät graafit tässä vaan viemällä hiiri tuohon yhtiön tikkerin päälle, ja sen jälkeen kun löytyy joku mielenkiintoinen, niin voidaan mennä tarkastelemaan pikkasen graafia vielä lähemmin. Eli valitaan tuossa listalta vaikka BMY, eli Bristol Myers, ja päästään katsomaan pikkasen pidemmän aikavälin graafia, sekä nähdään hyvin kanssa pikkasen statistiikkaa tuosta yhtiöstä. Tarkemmin voidaan katsoa, minkälaista PEtä se on ja minkälaista tulosta tekee. Ja niin kuin nähdään, niin kuitenkin tämmöinen niin kuin tulostekevä yhtiö, joka tässä markkinaympäristössä varmaan on niin kuin hyvä valinta. Ja muutenkin tämä toimiala, eli lääkkeen valmistus, on ollut nyt viime ajat ehkä yksi niistä kuumimmista sektoreista tuon öljysektorin ohella. Ja näissä osakkeissa ollaan nähty tämmöistä hyvää nousutrendiä, joka potentiaalisesti voisi sitten jatkuu. Nähdään, että tämä BMY on oikeastaan hyvinkin lähellä näitä kaikkien aikavälin huippuja. Meillä näkyy pari tämmöistä huippua täällä, jos spekuloidaan sillä, että tämä voisi rikkoa nämä kaikkien aikojen huiput ja jatkaa korkeammalle, niin tässä olisi yksi hyvä kandidaatti siihen, että mikä on selkeästi vahvempi tällä hetkellä kuin markkina. Eli taidan tänään tehdä ostotoimeksiannon tähän BMY:hyn ja katsotaan, miten tälle valinnalle sitten kävisi. Eli tosiaankin tällä tavalla voidaan aika helposti skannata ja rajata niitä osakkeita, jotka on potentiaalisimpia jatkamaan sitä nousutrendiä. Eli nähdään selkeästi, että mitkä on markkinaa vahvempia ja hypätään ikään kuin siihen nousutrendin kyytiin, eikä spekuloida enempääkään sillä, että mitkä osakkeet saattaisi sitä laskutrendistä kääntyä siihen nousutrendiin. Se on paljon epätodennäköisempää, että me osutaan silloin oikeeseen. Ja tässä on niin kuin yksi hyvä tapa, että miten tämmöisiä skannereita pystyy hyödyntämään. Ja sitten salkut totta kai vielä tähän loppuun. Ja sä Jukka siellä messukeskuksessa veivasit tällä salkulla. Siellä tuli Nasdaqilla tehty jonkinnäköistä veiviä. Sulla näköjään myös Tesla takas salkussa. Onko jotain muuta merkittävää tapahtunut viimeisen 2 viikon aikana? Ei oikeastaan, eli tosiaankin tiputin Teslan taas salkussa siinä $200 tienoilla, kun näytti siltä, että ei se vaan jaksa nousta. Hyvä, että tiputin, koska se on taas viime päivät valunut aika rajusti. Eilen otin se takaisin salkkuun $170 päältä, eli siinä pientä veivausta Teslalla alempaa hintaista takaisin. Ei oikeastaan muita niin kuin merkittäviä tapahtumia salkussa. Ja varmaan sitten Bristol Myersia nyt lupasin ostaa, niin tuun tänään ostamaan tuonne salkkuun sitten ja katsotaan, mitä sille treidille käy. Mutta yhtä hiljasta on tainnut olla myös tuolla sun salkussa, eli ei hirveästi treidejä ja pikkasen muutama prosentti tuolta pari viikon takaa ollaan valuttu alaspäin. Joo, kyllä tämä niin oikeastaan pari viikkoa niin suoraan sanottuna mennyt päin persettä, että tässä on käteispaino jarruttanut sitä, että ei olla noustu yhtä kovaa niin kuin indeksien kanssa, mutta sitten taas toisaalta, kun sillä on kova uraanipaino, niin uraaniosakkeet, toivon mukaan uraani ei ole sulannut mihinkään, mutta uraaniosakkeet on, ne on tullut pikkuhiljaa alaspäin, siellä ei ole enää ihan niin duurivoittoista menoa ollut, mitä silloin aikaisemmin oli, kun pääsin tuosta irtaantua tuosta indeksikehityksestä, mutta näillä me mennään nyt taas toistaiseksi eteenpäin, että ei mulla ole oikein mitään semmoisia
vähintään kuukauden holdi-ideoita tällä hetkellä, että jos jollain katsojista on, niin mielellään ota vastaan, koska olisi kiva tehdä jotain tuolla salkussa. Tämä on nyt ollut vähän tällaista, että ei oikein niin kuin saa mitään sellaista juttua aikaiseksi tässä, että mennään näillä ja katsotaan, mitä käy. No, tässä on pikkasen yli kuukausi aikaa tätä vuotta vielä, eli siinä mielessä että kuukauden säännölläkin ehtisi vielä jotain tekemään. Tällä hetkellä olet biittaamassa ainakin indeksin tältä vuodelta, mikä on aina positiivista, vaikka viimeisen kuukauden 2 ajan ehkä suunta on ollut pikkasen väärä, niin toistaiseksi näyttää ihan okolta kuitenkin. Et katsotaan, jos jotain tradeja vielä tähän loppuvuoteen löytyisi, että sen verran haastava toi markkina on arvioida sitä, että mihin suuntaan nyt mennään, että taaskin indekseissä ollaan noustu se päälle 15% molemmissa Nasdaqissa ja SP:ssä, eli ikään kuin se helppo nousu on ehkä syöty siellä ja nyt niin kuin on niin kuin vaikeampi arvata, että mihin se seuraava, sanotaan 10% liike sitten suuntautuu. Tekisi vähän mieli kyllä ottaa semmoista jotain longituotetta tuonne indekseihin, kun varsinkin se SP500, niin se näyttää positiiviselta, mutta mua pelottaa se, että jos mä otan sen, niin sitten koko markkina romahtaa siltä istumalta. Et katsotaan nyt vähän, että mitä tässä nämä uskaltaa loppuvuotena tehdä, mutta ainakin saa veromyyntejä tehty, jos ei muuta. Joo, näin tehdään. Analysoida markkinaa uudestaan taas viikon päästä. Tehdään näin. Eli tämä oli taas tällä kertaa tässä. Muistakaa jättää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Kommentoikaa. Varsinkin niitä hyviä osakeideoita, koska multa uupuu selkeästi. Mutta nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Morjens. Hyviä tradeja.